Okay, let's do this. So, we are playing Phasmophobia with my buddy Leo today. No niin, please. Me ollaan niinku yritetty nyt saada tätä toimimaan nyt niinku 15 minuuttia tässä. Et nyt, please. Recording, don't fucking stop recording, and everything else just fucking work. Please, for the love of God. Yes, okei, me ollaan pelissä. Kuuleeko mua äänen pelissä? Kuulen sen pelissä. Mennään Willow Street. Let's do this! Let's do this! No niin. Mitä sä otat? Nää perus. Okay. Mä otan varmaan samat. Oh god. Okay. Se heitti jotain. Missä? Mä kuulin, että se heitti jotain. Ei, täällä on boni. Joo. Onks tää cursed object? Ei. Ei taas tää mankipo. Mitä? Mitä toi Taas niinku... tuli mankipo. Mitä toi edes tekee? No se on vähän niinku Ouija board ja toi Summoning Circle sellainen. Hei, mut tässä on ihan vitun kylmä. EMF5. Tässä oli ihan vitun kylmä though. Ja sit meillä on EMF5. Okei. Okay. Ei tässä niinku ihan vitun kylmä on, mutta täällä on niinku kylmempiin niinku in comparison kaikkiin muihin mestoihin, niin se on tässä jossain. Joo. Okei. Okay. Bukki varmaan. Otetaan tämä, tuo, Noin. tuo. Mä otan Spirit Boxin. Oh boy, okei. Okay. Mä voin tässä tän Spirit Box jutun. Mä katon noin orbit ensin. No eipä tässä nyt näy. Okay. How old are you? Are you friendly? How many years have you lived? What ghost type are you? If there's anybody there, speak into the spirit box. Anybody there? Anybody there, speak into the spirit box right now. Oh shit. Se meinas humppaa. Joo, meillä on niinku 20% sanitya. Niin. Joo, me vittu kuollaan. Legit kuollaan. Tää vittu Wraith, kun tää perkele ei... Noni, nyt. Ei oo Wraith. Ai mitä tapahtuu? Se astui suolaan. Wraith on sellainen, että se ei pysty astua suolaan. Niin joo, tossa kato. Kato, kappas keppana. Kappas keppana, laitetaan valoja päälle. Meidän kannattaa etsiä joku piilopaikka. Kyllä täällä ei oo mitään. Mä voin käyttää kahta flashlightia. Unttaakse?
En mä tiedä. Ei hunttaa. Okei. Ihan vaikutti siltä, mutta nyt se kyllä hunttas vittu. Montaks kertaa tää yksi niinku selvii? 2. Okei, well, Meillä on täällä 1 vielä. Okei, nice. Laitetaan se sen tilalle. Okei, nice. Ei sit mitään. Ei sit sen mitään. Onko se huone tässä? Musta tuntuu kyllä, kun täällä on Ei kun niinku... se on täällä... Se on täällä vessassa. Vittu, me ollaan siirretty kaikki tavarat tähän. No ne saa nopeasti tohon. Onks No meillä joo. kirja? Mä voin laittaa sen tähän. Laita se sinne. Miten mä... Mistä mä taas F. Noin. Tää on Mä vaikea menen tänne tekemään ton Spirit Boxin, jos se toinen. Joo, mä ettei. How old are you? Are you friendly? Ei vittu piiloo. Hyi saatana. We good? Yeah. Okay, thank god. Ei kyllä ei tää Spirit Boxi, tää ei vittu tee mitään. Anna mulle se. Ulos! Mä spämmään tätä tälleen vähän. Ihan viisasta. Tää on kyllä vaikea haamu kieltämättä. Okei, no se ei oo toi. Eli ei oo ei oo Orbit. Ei oo UV. Oh shit. No okei, se on kävellyt suolassa. Piiloo tänne. Damn it! Fuck! Kuoli. Vittu. Onks sä elos? Joo, toista. Noniin. Nonni, sinne meni. Mitä arvata? Öö, Me ei saatu mitään muuta kuin level Shade. 5. Mä veikkaan joo Shade. Shade. Missä on Shadow? Voi olla Ooni, mutta se olisi pitänyt katsoa silloin kun... No joo. Varmaan se on Shade. Toi on Ooni olisi ollut helppo tunnistaa. Kato! Shade! Nice! No Me niin. molemmat kuoltiin, niin me ei saatu paljon paskaan vertaakaan tästä, mutta siis hei, hyvä me siltikin. Päätääks mä nyt? Päätä vaan. Ei. Me ei mennä tohon kunnoon, tai... Jaksaaks Sony Meadowsiin nyt? Se on niin pitkä, se on niin iso mappi, että... Niin. No voidaan ottaa, voidaan ottaa viimeiseksi. Mennään jonkin Joo. helpompaa sitten. Mennään vaikka... Tanglewood on ihan fine, tai sitten joku muu. En mä tiedä. Mennään Edgefield. Okei, Edgefield. Se on vähän ahas, mutta on se ihan fine. Mä en ottanut vittu flashlight. Oh god! Mun peli tilttas, mutta mun peli on fine. Oho, okei. Okei, mä en voi nyt kaikkea tätä ottaa, kun mä tarvin ton flashlightin kanssa. Ronald McDonald-talo. Joo, se on täällä. Terve. Missä? Ai täällä. Joo. Täällä on 15. No niin, kato. Ota. Are you friendly? Are you here? How old are you? Are you with us? Are you our friend? How old are you? Are you friendly? Täällä tapahtuu ihan vitusti kaikkea. Täällä vittu meni... Okei. Mitä tää hyppelee tää? Kato. Oho! Noniin, nice. Ei vittu, jos on toinen Revenant. Se olisi kova. Mikäs näistä? Ghost Riding.
Täällä on luu vittu. Are you friendly? Are you friendly? Are you Spanish? Are you Napoleon? Oh fuck! No! Se on toinen revenantti vittu. Vittu! Oliko säkin? En vielä. My fucking god. Ei revenantti. Nice. No niin. No niin. Tonnekko. Vedetaanko kunnon Sunny Meadows vai Sunny Meadows Restricted? Restricted on helpompi. Okei, bet. Mennään Restricted Sunny Meadows. Ja kun sulla on jo toi EMF-mittari, niin mä otan mieluummin ton kirja. No ota. Ja onhan mulla EMF-mittari tässä. Onhan mulla EMF-mittari oikeesti. Toi EMF-mittari toimisi niinku silleen Niin. tässä pelissä. Niinku silleen niinku mun oikee toimisi tässä pelissä. Joo, tää paikka on aina yhtä pelottava. Mä menen tonne alakertaan. Et sä pääse sinne. Eikö Restrictedissa pääse alakertaan? Siis se on niinku randomi. Aa. Eli nyt alakerta on blokattu. Joo. Niin, okei. Tää on siis niinku 4 aluetta, se on alakerta jne. Okei, bet. Mulla... Hanttaako se? Ehkä. Joo, hanttaa. Taskulappu pois. I'll load she coming. Hanttaako se enää? Ei, se lopetti. Okei. Hetkinen, mitä täällä on? Hetkinen! Ouija board. Eikö mä luulin, että sä olet laittanut kaikki tähän, noin kaikki niinku cursed objectit. Ne voi laittaa, jos haluaa. Toki sit saa 0 rewards, mutta... No joo, mutta yritetään etsiä nyt toi huone. Eihän se nyt hunttaa. Joo. No voi vittu. Sinne meni. Vittu, kuoletko säkin? Joo. Damn. Okei, meidän on pakko voittaa yksi. Mutta Sunny Meadows ei oo oikea paikka siihen. Mä voisin ottaa ton kirjan jo valmiiksi. Mutta jos mulla on joku kaappi kiinni, niin se tarkoittaa sitä, että siellä ei oo piilopaikka. Fair enough. Tässä. Joo, tässä on kylmä tässä tilassa. Ai kato. Niinpä onkin. Anybody here? Who are you? Oh god, toinen näyttö sammu. No, okei, we're back. EMF 5, okei. Yeah. Sitten meillä on Voodoo Doll. Joo, älä vittu sitä vielä käytä. Juu, ei käytetä. Okei, mitä meillä on täällä edes? Mikä niin? EMF UV. Joo, mutta ei täällä oo kylmä kyllä silleen pahemmin. Se ei voi olla Spirit Box. Eikö? Ei. Okei. Meillä on 2 krusifiksia täällä, niin ei. Ei se on vielä. yrittänyt hunttaa kahdesti, tää aika kova. Kyllä. Tää huutaa täällä. Meillä on EMF 5 UV. Ai meillä on UVkin. Joo. Okei. Jin, Gorio, Obake. Okei. Obake ja Gorio on sillä helppo. Myylingenkin pystyy hunton aikana. Tuli jotain. Joo. Ei tää nyt vielä oo pakkasta. Pitäisikö meidän tehdä se smudge stick juttu? Mä heitän nää crucifixit veksi. Joo. Oh
Noni! Ei vi... Mä sanoin, tää on Corio. Tuon takia ei kannata heittää sitä pois. Oh my god. Miten? Mä craftelin. Okei, bet. Joo, täällähän se on. Niin on. Ihan selvästi. No vittu. Noin. No. How old are you? Are you friendly? Was it killing? Noni, spirit boxi. Noni. Crucifix Evidence. äkkiä tänne. Spirit box. Ne on aika Eric. Oho, Venä. Joo, se oli Ghost Event. EMF level 3. Joo. Laitoit sä jonkun valon päälle? Ei aukassu mitään. Oho, hei dotsit. Noni. Jos on Phantom, niin se on aika kiva. Okei. Hei, Ghost Riding. Oho, se on Deogen. Tää on vaarallinen. Eli me ei voida mennä piiloon, koska se tietää missä me ollaan koko ajan. Mut älä huoli, se on aika hidas haamu. Okei, mut mitä me nyt vielä tarvitaan tehdä, Do? No eipä juuri mitään. Onks meillä mitään achievementteja, mitä me voitais vielä tehdä, kun me saatiin tää nyt vähän niinku taputeltua? Me voidaan ottaa vähän kuvia. Otetaan kuvia. Mikähän me lähdetään? Vai haluatko nähdä, kun se vittu zoomaa meidän luokkaan? No, Se on aika hauska. Mieti, jos sä voisit laittaa mun ton niinku... Noni! Noni! Kato kun se tulee Oh sieltä. Jesus! Oh god, joo. Sit siitä Nyt tulee on noin vittu hidas. hidas, Joo, näköjään. joo. Vitun jokeri. Oho! Sä vedit sen läpi, äijä. Laitoinko me jo sen? Joo, laitoin. Hyvä. God damn. Welcome back. I've got some jobs ready for you. Boom! That's what I'm talking about. Joo. Damn. Alright. That was fun. Joo.